Moro! Ja tervetuloa mukaan veneilyvideon pariin. Meillä alkoi tää toinen osuus meidän kesälomasta ja katsottiin, että kelit olisi aika suotuisat nyt, niin päätettiin lähteä käymään Viron puolella. Ja nyt on tosi tyyntä, niin lähdetään ylittää sitten Suomenlahteen tosta noin pikkuhiljaa. Et me lähdetään tosta Jussarön edestä ajelemaan. Me otettiin melkein tankki täyteen tuossa Sommaröössä Tammisaaressa ja nyt ollaan täällä kohta Jussarön tienoilla. Mut joo, eiköhän se ole muuta kuin Bella Plaaniin ja lennetään tosta Suomenlahden yli, niin päästään sekin kokemus tekemään. Tää tuli tosi extempore, että vasta aamulla tehtiin päätös, että lähdetäänkö. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan matkaan. Tasasta merellä. Ollaan tultu sellainen muutama merimaili ja ehkä 10 merimailia. Ja eilinen myräkkä jättänyt tällaiset myötätuuliaallot meiltä. Näitä me surffaillaan. On ollut tarkoitus lähteä Virossa käymään monta kertaa, mutta sitten on ollut aina kaikkea yhtä sun toista tekosyytä, että mukamas venettä pitäisi ropata tai on liian huonot kelit tai jotain. Ja nyt sitten mä katsoin vaan, että no hei, tossa on hyvä väli, meillä on sopivasti vapaata ja tällä arkena ei luulisi olevan ihan hirveä tungos tuolla vierasvenesatamassa. Ja tietty tää hieno keli, nyt vähän lisää kävijöitä, kun ei ole hirveä ryysis. Ja oon nyt seurannut tiukasti sääennustetta sillä, että meillä olisi myötätuuli mennessä ja myötätuuli myös tullessa. Nythän me mennään viistoon tuosta tosiaan Tammisaaren edustasta tuohon Tallinnaan, että katsotaan tullaanko takas sitten vähän suorempaa. Ei sillä ole mitään sen suurempaa merkitystä sillä reitillä, miten sen ajaa, että sama meri tää on. Että on 2 tuntia ilman kiinteätä horisonttia, että pelkkää merta ympärillä. No meillä näyttää nyt matka-ajaksi 1,5 tuntia noin arviolta. Kello on 10.16 ja saapumisaika siihen satamaltaan se 11.47. Semmonen. suurin piirtein
tuulessa välissä ollaan. Tuossa on oikealla näkynyt jo pidemmän aikaa tollasia tuulivoimaloita ja joku iso tankkeri ilmeisesti siinä edessä. Joku kännykkämasto ilmeisesti mulla on tuolla kiintopisteenä tuolla horisontissa välillä. Muuten mennään ihan vaan navigaattoreiden ja kompassilukeman perusteella tästä yli. On iso maininki näiden tuuliaallon alla. Välillä on tosi raskaita ylämäkiä ja välillä mennään tosi kovaa alamäkeä. Mut sellaista se on merellä aina. Ei ole oikeastaan tasasta hetkeä, ellei ollut viikon tyyntä. Ja näytä tankkeriin. Kaukaisuudessa en tiedä näkyykö. Voin zoomailla sitten jälkikäteen, niin menee joku tankkeri. On nätti keli. Kyllä on niinku pienveneellä tosi mukava mennä. Myötä maininkiin ja myötä tuulee ja sitten sivusta tulee joku ristiaallokko sitten päälle. Joo, 3/4 matkasta menty ja vähän alkaa olla iso myötäinen välillä, mutta ei mitään sellaista niinku mitään mihin ei vella pystyisi ja kippari. Toi maininki tai niinku pyörii jotenkin hassusti tässä Naissaaren edustalla, että eilinen 11 metriä 15 metriä sekunnista Savoimella on nyt jättänyt jälkeensä mereen ja nyt tuli viesti kännykkään, että tervetuloa Viroon. Ollaan niin lähellä jo. Joo, kyllä tää ollut hyvä keli ylittää Suomenlahteen. Sitten tossa varmaan kun päästään vähän tonne Suojasaan, niin en tiedä pitääkö meidän tehdä ruoka ennen kuin päädytään satamaan. Tuossa on kuitenkin jonkun matkaa aikaa sitten körtellä vaikka hissukseen. Joo, tällainen keli. Sinne lähtee MS Finlandia. Soitin justiinsa port controllia 10 minuuttia. 10 minuuttia sanoi, että pitää odottaa. Ajoin niin pitkälle tänne sivuun, että tuo punainen valo ei näyttää, niin me joudutaan vähän ottaa tonne ylöspäin, että me nähdään valo. Mutta ei se mitään. Tällainen tullaan tänne Tallinnaan. Pitää soittaa port controlliin ja odottaa, että valo on vihreä ja niin poispäin. Täytyy jo vähän mennä ulospäin ton Eckerön kanssa, niin nähdään toi liikennevalo. Sen pitäisi kääntyä vihreäksi. Joo, valo ei ole punainen.
siellä on vihreätä taulussa. Kohta. Pitää soittaa, saada silta auki. Ja sitten kohta soitetaan uudestaan. Toi on 2,5 toi silta, mutta en tiedä kokeillaanko meneekö oli. This is MS Muurina. Can we get the bridge opening? Yes, okay, yeah. Okay, thank you. Se on hidas silta. Nyt tuli vihreätä. Ja näin mennään sitten Portinali. Kyllä me ei mahuttais ehkä just jos ottais maston alas, mutta aika tiukalla olisi. No ei kyllä mahuttais. Tai joo, ehkä. Hello. Onko teillä varaus? Ei ole varausta. Ei ole varausta. Kuinka pitkä venää? Se 8 metriä, 7,9. Okei. Saat ottaa siellä nyt maapuolella. Ja sillä ollaan sitten kiinni täällä näin Old City Marinassa ja täällä on vähän niinku pieni tollanen cityloma kun tänne tulee. Et täällä ollaan kaupungin seassa ja tossa on siellä takana hurja tai siis rakennustyömaa, joka kolistelee ja paukkuu ja sillain. Mut joo, tää on tässä niinku tosi keskellä kaikkea lyhyt kävelymatka joka paikkaan. Ja tuolla näkyy laivaterminaali, mistä me tultiin läpi. Siellä on just joku pikku laiva lähdössä. Käytiin jo tässä syömässä ja
nyt ollaan tässä sitten vähän lepuuttamassa ja pitämässä kahvitaukoa veneellä ja kohta lähdetään varmaan vähän shoppailemaan ja sitten se alkaakin olla pikkuhiljaa iltapalan aika ja niin poispäin. Ja sitten huomenna takas toiseen suuntaan. No, tuolla aamutoimet tehty ja tankattu ja soiteltu poistumislupaa tästä satama-altaasta ja eiköhän lähdetä takas kotia kohti, tai siis me lähdetään nyt Tammisaaren saaristoa kohti ja mukava tällainen 3-5 metriä etelätuuli osuu tälle päivään, niin pitäisi olla ihan kiva mennä tonne merelle, eikä pitäisi olla mikään hirveä höykytyskään sitten tuolla merellä. Ja onhan tää nyt siis nyt tullaan, kun mä ymmärrän, että tää on VHF-veneilijöille paljon helpompaa, kun tullaan tällaisen kaupallisen sataman läpi, niin et tarvitaan port controlilta lupa tulla. Et vähän kännykällä epäselvää ja hankalaa, mutta sanotaan, että pitäisi olla yhteys auki koko matkan täältä näin. Mutta ainakin mulla niin tullessa se löi puhelu katki heti saman tien, kun me päästiin satama-altaaseen, niin saan tiedä sitten, että miten tää oikeesti pitäisi toimia. Mut joo, tästä näin lähdetään painaa. Tallinna taakse jää. Ja katsotaan minkälainen sää meillä on tossa kotimatkalla. Meitä vastaan, piti vähän nostaa vauhtia ja trimmi alas ja vauhti päälle. Täällä on aika iso maininki ja paljon laivaliikennettä tässä keskellä Suomenlahteen. Mainingin korkeus on tollanen varmaan reilu metri. Aallonharjalta harjalle varmaan lähemmäs 15 metriä. Myötätuuli aallokko puoli metriä ja tästä tulee tällainen kiva soppa. Ui, niin kuin näkyy taustalla. No tässähän vasta... No tässä on varmaan mennyt näitä tankkereita. Joo. 7 karttua. Joo. Ja seuraava on toi. Joo. 26. Katsotaan tuo seuraava, tuo taaempi on aika lähellä meidän kurssiin. 07 laittaa.
päästy tankkerijonon läpi. Eli laivoja oli aika paljon tuossa Suomen puolella, valtakunnallisia vesiä, ja Jyssäröön matkaa ilmateitse joku 10 merimailia. Aika paljon on maininkia, ja sitten en tiedä onko se noitten tankkereiden aaltoja sitten mitä on jäänyt. Aika merkillisen näköistä näyttää tonne näitä aaltoja. Vaikea nähdä näitä aaltoja, kun ne on tollasia sileitä. 23 solmua vauhtia, trimmi vähän alhaalla, ihan hyvin menee. Ei tässä ei hakkaa eikä kolise, että tää on niinku olisi pari tuntia lintsilaitteessa istuit hyökytettävänä. Alkaa olla Jyssärö edessä ja avomeriosuus takana, ja alkaa seurailemaan jo niinku matalikkoja tässä näin, ja reissu meni ihan hyvin, ei siinä mitään. Vähän oli isompi toi meri tänään kuin eilen mennessä, mutta ei mitään sellaista niinku, mistä ei Bella suoriutuisi. Että on kyllä tää syvä V-pohja, kun vähän trimmaa keulan alas ja painaa menemään, niin tosi suorituskykyinen. Et vaikka onkin vähän aallokkoa. No, nythän oli hyvä tuuri, että ei ollut tuuliaallokkoa hirveästi, että se oli enemmän tankkereiden aaltoja ja vanhaa maininkia, niin ei ollut sinänsä mikään paha keli. Et sellainen aalto, missä mahtuu vene 2-3 kertaa aallonharjojen väliin, niin se on just sopivan mittainen meidän laitteelle. Oi. Voitiin tuossa välillä nostaa trimmejä ylös tuolla ulompana, mutta ei ihan vielä pysty mennä ekonomimoodissa. No ehkä tossa sit kun päästään Jyssäröön ja siitä sisälle, niin sit pystyy taas kruisalla niinku normaalisti. Ja näin saavuttiin sitten saaristoon. Se oli sellainen Viron pyrähdys. Extempore tosta päätettiin, että nyt lähdetään, ja ihan kohtuu hyvin osu sääennusteet. Että mitä ei pysty ennustamaan, niin tollanen vanha maininki ja tollanen, niin sille ei nyt maha mitään. Mutta hyvin meni ja ei ollut mitään hätää. Että hiki on, kun piti ruorista käännellä niin ahkerasti tuossa takas tullessa ja tollain. Mut joo, jos tykkäsit videosta, niin
ei muuta kuin videolle peukku ja kanavat tilaukseen, niin lisää näitä meidän veneretkiä ja ropausvideoita. Se on moro!